laitettu pientä supparikoteloa tonne takatilan puolelle. Siellä on terästä hitsattu 300 kiloa, niistä syntyy kätevästi supparikotelo ja sitten siihen 6 ED9912 piistiä. Päätteeksi sitten Stetsonin 1K5 päätteet, semmoset tupakkiaskinkoiset päätteet kaksin kappaleen, niin on stereokuva konveksissa. Ja onko pojat valmiina siellä sitten? Ei muuta kuin vaihdetaan valot vihreälle, pääset soittamaan. Ilmeisesti auto lähti soimaan, vähän siitä näyttäisi tossa tuo ikkunan liike. Huiput semmoista 496. Keskiarvo tommoista 104,65. 492 on viimeinen huippu. Ja noin 104,61 virkonaisella lasilla.